Peruspiltit sopii kans hyvin. Käykö tommonen? Okei, mä veikkaan, että tää on ihan hyvä. Eli pilttiä. Mulla oli tämmönen kuningatarpiltti. Mä vedän ton tonne. Lyödään nyt koko setti. Koko setti tonne sekaan. Tää on melkein kuin 7 pilttiä melkein itsestään. Vähän sekoitetaan. Noin, että se näyttää tolta. Itse asiassa vähän vois vielä sekoittaa, niin sekoittuu vielä enempi. Totta kai, luonnollisesti. Ja noin. Nyt se näyttää vähän, että se on sekasi. Sitten lyödään, ei muuta kuin ääntä kohta. Tää rahka on outo. Mun mielestä tää ei ollut niin hyvä rahka. Mutta ei tääkään huonoa. Maistuu toi piltti, maistuu rahka. Kyllä tätä syö.